No aloitetaan vaikka nyt siitä Friedmanista. Ja silloinhan, kun hän tämän tokasi nämä kuuluisat lauseensa, niin silloinhan ajateltiin, että vastuullisuus on sitä hyväntekeväisyyttä. Eli hän ajatteli, että ei pidä niin kuin kerätä rahaa niiltä osakkeenomistajilta ja sitten jakaa sitä jollekin muulle. Eli se oli tavallaan se lähtökohta, että hän ei missään vaiheessa tavallaan sanonut, että pitäisi tehdä sitä voittoa hinnalla millä hyvänsä. Korona, joka vaikea unohtaa, niin tavallaan siinä, miten ne on pärjännyt rahastoon, itse asiassa vastuulliset rahastot on erityisen hyvin pärjännyt suhteessa tällaisiin tavanomaisiin rahastoihin. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Tiina Landau. Kiitos. Sut tunnetaan itse asiassa Suomen ja ilmeisesti kansainvälisestikin aika merkittävänä vastuullisuuden tutkijana, ja sä oot kirjoittanut Hanna Silvolan kanssa vastuullisuudesta ylituottoja sijoituksiin tämmöisen kirjan. Oletko ylpeä kirjastasi? No kiitos. Olihan se hauska, että tuollainen kirja ollaan tehty, että se on saanut paljon lukijoita ja innostanut ihmisiä. Ehkä sen mä voisin kertoa, että mähän siis en ole tutkija, vaan mä oon käytännön osaaja ja Hanna taas on tutkija. Eli me ollaan haluttu yhdistää sitä Hannan akateemisen maailman taustaa ja sitten mun taustaa sieltä sekä rahoitusmaailmasta että sitten konsultoinnista ja sitten teollisuudesta nyt viimeisimpänä. Joo, hyvä korjaus. Ja tosiaan googlaamalla löytää sun taustasi, mutta olet merkittäviä miljardiomaisuuksia eläkesijoitusyhtiössä ainakin välillisesti katsonut. Ja nyt sitten erään merkittävän ympäristöchampionin sitten puikoissa. Mutta ei ehkä puhuta niistä ihan suoraan nimillä, mutta puhutaan tästä toimialasta. Tässä kirjassa oli musta hyvää, oli tämmöisiä eläväisiä esimerkkejä, että tämä ei ollut pelkästään tätä ESG:tä, mikä on musta aika tylsää, niin mun mielestä tämä oli ehkä paras keissi, oli tämä lohduttomat ruostuvat laivat Intian rannikolla, jotka vieläkin näkyy, kun googlaat Intian rannikkoa, niin sieltä näkyy, mä en tiedä kuinka monta miljoonaa tonnia siellä on siis niin kuin laivoja, joita sitten käsityövoimalla puretaan. Niin kerro vähän tätä, että tämmöinen Maersk on maailman suurimpia konttilaivayhtiöitä, niin miten ne niin kuin huomasi, että tämä on ongelma? No itse asiassa tämähän on siis Maerskin näkökulmasta ollut hyvin erilainen keissi kuin sit sijoittajan näkökulmasta. Maersk itse ajattelee sen, kuten kirjassakin he kommentoivat, että he huomasivat, että Intiassa on tällaisia tiettyjä varustamoja, jotka ovat alkaneet parantaa toimintaansa. Ja he voikin alkaa sinne vuosien tauon jälkeen taas viemään laivaa romutettavaksi. Ja se, mikä tässä on nyt erityistä, on siis se, että siellä siis hyödynnetään tuota vuorovesivaihtelua. Eli silloin, kun on nousuvesi, niin laiva ajetaan sinne rantaan. Ja sitten laskuvedellä se on siellä ja sitä sitten aletaan siellä sitten purkamaan siellä rannalla. Ja sijoittajathan tietenkin, erityisesti tämä KLP, joka on keississä, niin alkoi selvittää sitä, että missä soloissa, että kun se tunnetaan, että se on ollut sellainen toimiala Intiassa, joka on hyvin paljon vaarallisempi kuin vaikka intialainen kaivostyöala. Että voit kuvitella, että kun siellä on kuollut paljon enemmän moninkertaisesti ihmisiä vettä ja kaivostyöala, niin siellä on hyvin paljon sillä kaikenlaista sellaista, varsinkin niin kuin menneisyydessä ja edelleenkin siellä on hyvin erilaisia standardeja terveydessä ja turvallisuudessa ja ympäristöasioissa, riippuen sitten siitä kyseisestä telakasta, missä se puretaan. Ja todistustaakkahan tällaisissa on sillä yrityksellä. Eli KLP lähti kyselemään lisätietoja ja sitten olen mukana siinä, että kehitetään standardeja. Sitten itse asiassa he kävikin sitten tämän kyseisen kirjan julkaisemisen jälkeen siellä paikan päällä todentamassa sitä tilannetta. Ja tästä itse asiassa, kun me ollaan nyt kansainvälinen versio kirjasta tulossa, niin tätä keissiä muun muassa ollaan nyt päivitetty sitten tämän osalta. Eli nyt voitaisiin tulla tähän vastuullisen sijoittamisen, joka mun mielestä olisi ennemminkin siis vaikuttavuussijoittamisen osajoukko, mutta sulla ne on toisinpäin, voidaan tulla tähänkin myöhemmin. Niin jos mietitään tämmöistä kylmän kapitalistin näkökulmasta ja klassisesti ajatellaan, että uusklassinen taloustiede ja erityisesti Milton Friedman oli joskus sanonut, vaikka Friedmaniakin kyllä väärin ymmärretään, että hän oli monitahoisempi ihminen kuin ihmiset ajattelee, että yrityksen pääasiallinen tarkoitus on kuitenkin tuottaa voittoa osakkeenomistajille, niin tässä nyt jotenkin ihmeellisesti ajatellaan sitten intialaisia laivoja, jotka ei niin kuin ole enää siis Maerskin arvoketjussa mitenkään enää mukana ollut pitkään aikaan. Niin miten tämä on niin kuin muuttunut tämä filosofia, että tuotot eivät olekaan ensisijainen tavoite, jota osakkeenomistajat sitten keräävät siihen, että meillä on tämmöisiä vaikuttavuus- ja vastuullisuusfaktoreita, joita sitten pitää sen yhtiön tehdä. Ja
kumpi näistä on itse asiassa tärkeämpi, kumpi tulee ensin nämä vastuulliset kriteerit vai se tuotto? No aloitetaan vaikka nyt siitä Friedmanista. Ja silloinhan, kun hän tämän tokasi nämä kuuluisat lauseensa, niin silloinhan ajateltiin, että vastuullisuus on sitä hyväntekeväisyyttä. Eli hän ajatteli, että ei pidä niin kuin kerätä rahaa niiltä osakkeenomistajilta ja sitten jakaa sitä jollekin muulle. Eli se oli tavallaan se lähtökohta, että hän ei missään vaiheessa tavallaan sanonut, että pitäisi tehdä sitä voittoa hinnalla millä hyvänsä. Eli se ei mitenkään siis, tämä klassinen talousteori, niin eihän se mitenkään pois sulle vastuullisuutta. Että voisi tehdä tuottoa vastuullisella tavalla. Eli tavallaan se on niin kuin senkin sisällä hyvin voi tehdä sitä vastuullista liiketoimintaa ja monesti se on jopa niin kuin, voi olla hyvinkin kannattavaa. No sitten jos mietitään sitä niin kuin vaikuttavuutta ja sä sanoit tosiaan yleensä ajatellaan, että vastuullista sijoittamista voi tehdä hyvin monella eri tavalla. Ja tosiaan aloitetaan nyt vaikka tällaisesta, että valitaan sijoituskohteita, eli vaikka sijoitetaan kaikista niihin vastuullisimpiin yrityksiin. Ja jos osakemarkkinoilla siis ostaa tai myy jälkimarkkinoilta osakkeita, niin eihän se kauhean suoraan voi ajatella, että sillä vaikuttavuutta olisi, että yritys on saanut ne rahansa ja silloin kun on ollut se osakeanti ja sen jälkeen ne siirtyy sitten taskusta toiseen. Toki jos niin kuin kauhean moni suosii näitä vastuullisia yrityksiä, niin sitten voidaan ajatella ja näin yleensä sitten tavallaan kun halutaan edistää vastuullisijoittamista, niin ajatella, että se kannustaa yrityksiä toimii vastuullisemmin ja tulee tällaisia isoja kerrannaisvaikutuksia sitten ehkä joskus toivottavasti. Mutta tutkimuksessa on havaittu, että itse asiassa voidaankin saada parempaa tuottoa sillä, että sijoitetaan näihin yrityksiin. Eli se on tavallaan se suora. Eli silloin tuotto oli ensin ja ehkä se vaikuttavuus sitten joskus myöhemmin. Mutta sitten jos aloitetaan vaikuttamisesta, eli tämä Maerskin keissi, niin siinähän on kyse siitä, että sijoittaja vaikuttaa, koska haluaa vastuullisuutta. Niin tällaisessakin on havaittu, että itse asiassa sekin johtaa parempiin tuottoihin. Eli silloin, kun se vaikuttaminen onnistuu, niin sitten varsinkin se ekan vaikuttamisvuoden aikana, niin tuototkin on parempia. Joo. Eli kumpi vaan voi olla ensin. Joo, nyt sitten voitaisiin, koska jokuhan on määritellyt nämä vaikuttavuuskriteerit, niin niitä on siis ilmeisesti tämä mun mielestä kuolettavan tylsä ESG-köhikko, se taisi tulla ensin. Ja sitten myöhemmin ruvettiin miettimään, että mitä ne on ne tavallaan ne vaikutusvivut, mitä me halutaan maailmaan. Ja tässä muutama vuosi sitten YK valitsi sitten 17 kestävän kehityksen vaikuttavuussijoituskohdetta tai aluetta. Niin onko nämä sun mielestä just oikeat tavallaan mittaristoalueet, joko nämä 17 tai sitten nämä E, S ja G? Ja voisit itse asiassa nyt tähän alkuun kertoakin, mitä nämä ESG on. Niitä 17, että ei tarvinnut luotella. Joo, enkä välttämättä muista jokaista 17 ulkoakaan. Mutta siis ESG, eli E, eli environmental, eli ympäristön vastuu. Sitten on social, S, eli tällainen sosiaalinen vastuu, jossa on ihmisoikeuksia ja vastuuta siitä yhteiskunnasta ja työelämän oikeuksia ja tuotteen turvallisuutta ja tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten on se G, governance, hyvä hallinto. Ja sehän siis tarkoittaa esimerkiksi hallituksen riippumattomuutta ja sisäpiirikauppoihin liittyviä käytäntöjä voi olla, lahjonnan vastaisuutta ja tämän tyyppisiä asioita. Ja onhan se siis, vastuullinen sijoittaminen on määritelty vuonna 2006, silloin kun on nämä YK:n tukemat vastuullisen sijoittamisen periaatteet laadittu. Ja silloin tässä yhteydessä käsite ESG on myös keksitty. Ja onhan se siis ihan tavallaan luontevaa, että pitää tietää, mistä puhutaan, ja ehkä se sitten on ollut vähän raflaavampi. Ja sellaistakin tarinaa mä alkoilta kuullut, että tästä on hirveästi keskusteltu, että no mikä se järjestys on, ja YK:n ympäristöohjelma on ollut siinä mukaan laatimassa, niin he ovat hirveän tyytyväisiä, että ei on tullut sitten ensimmäisessä, mutta en tiedä, onko tässä värikynää, mutta näin mulla on kertonut henkilö, joka väittää ollensa paikalla. Eli tavallaan silloin päästy siihen niin kuin yhteisen pöydän ääreen. Ja ehkä se erottaa siis sen, että yrityksethän puhuu tästä yritysvastuusta, nykyään myös ESG:stä. Ja siinähän se governance ei ole ollut mukana. Eli on puhuttu ympäristövastuusta, sosiaalista vastuusta. Eli otetaan tavallaan mukaan se, mikä on siinä sijoittajalla ollut jo pitkään siinä huomion kohteena. Joo, toi hyvä hallintatapa, tai se G onkin mun mielestä niin kuin kiinnostava, koska siinä päästään lähelle. Niin kuin, mutta esimerkiksi tässä helmikuussa me pyydettiin Kastanen Snellmanin vai tämmöiseen niin kuin vaikuttamista ja vaurastumista seminaariin puhujaksi. Mulle annettiin tehtäväksi niin kuin vastuullinen yrityskauppa. Ja täytyy tunnustaa, pikkasen niin kuin pidin sitä keinotekoisena aiheena, niin kuin mä sitten pureuduin siihen, että tämähän on itse asiassa niin kuin oikeastaan vaan niin kuin järkevää yrityskaupan KPI:den, eli
key performance indikaattorien niin kuin mukaan ottamista sillä, että siinä on myös nämä vastuullisuuskriteerit mukana. Eli niin kuin, kun aika paljon tämmöinen perinteinen yrityskauppa analyysi on sitä, että tutkitaan vain synergiaa ja tavallaan sitä niin kuin kannattavuuden ja kasvun ja tavallaan yrityksen strategisen position paranemista, niin kyllähän sitten siinä voi ottaa jo siinä yrityskauppavaiheessa kuitenkin huomioon nämä ESG:tkin, ja se on niin kuin ihan järkevää niin ajatella niitä. Siis ehdottomasti, ja mä oon ollut siis itse sellaisissa yrityskaupoissa tekemässä vastuullisuus-DD:tä, jotka on itse asiassa kokonaan kaatunut tämän vastuullisuustieteen vuoksi, että siinähän voi siis löytyy vaikka sellainen, että se yritys on niin huonolla tasolla, että siihen liittyy jotain hillittömiä riskejä, tai sitten käyttää jotain vaikka niin vaarallisia kemikaaleja, että sen takia ehkä, jotka ehkä kielletään joskus, ja sen takia koko yrityksen liiketoiminta voi olla uhattuna. Tai sitten voi vaikka löytyä jotain merkittäviä vastuita, että jotka halutaan rajata sitten kaupasta ulkopuolelle, että uusomista ei välttämättä halua niitä ottaa. Että kyllä ehdottomasti on sellainen, mikä kannattaa tehdä. Ja sitten ehkä vielä sellainen, että jos vaikka niin kuin juridiset vastuut rajaisi ulkopuolelle, niin mainevastuut on aika vaikea rajaa. Että joskus, no tietenkin sitten sijoittajapuolella, kun joskus katsoi, että joku yhtiö oli ostanut just osa sellaista yhtiöstä, joka oli tosi monella mustalla listalla, niin kyllä se aika tarkkaan saa olla, että ei osta just sitä osaa, joka ajoi sen yhtiön isojen, niin kuin vaikka Norjan eläkerahaston mustalle listalle. Tai jos näin tekee, niin sitten pitää ainakin olla hyvin niin kuin selkeä suunnitelma, että miten sieltä näiltä mustilta listoilta päästään pois. Että nämä on just niitä isoja kohtia, missä... Joo, ja miten mä sen itse asiassa kuvasin siinä mun kalvosetissa, että tavallaan tämä due diligence-vaihe tai yrityskaupan niin kuin esiselvityksessä sulla on niin kuin tämmöinen suppilo yrityskauppamahdollisuuksia, ja sitten usein se on niin kuin sitä poissulkevaa, eli tavallaan tämä nyt ei vaan sovi, niin siihen edes lähdetään sinne DD-vaiheeseen sitten hakemaan sitä, koska se ilmiselvästi ei sovi tähän ESG-kehikkoon, että tämmöinen niin kuin esisuoritus. Itse asiassa tästä päästä saasin siltaan niihin, että eikö tämä karkein tekniikka olekin tässä vastuullisuussijoittamisessa, että sä poissuljet, että asioita et vaan ota itsellesi. Joo, ja siitähän silloin aikaisemmin aina vaan puhuttiin, että on just nämä aloitettiin, varsinkin siis just norjalaiset ja ruotsalaiset sijoittajat, niin aloitti niistä mustista listoista, ja ehkä saatiin jossain vaiheessa alettiin vaikuttaa, mutta se oli tavallaan se lopputulos, saattoi sitten kuitenkin olla, että myydään pois. Ja sehän on yleensä hirveän pieni osa, jos se miettii koko sijoitusuniversumia, niin joku tietty toimiala tai tietty toiminta. Ja nythän se on tavallaan, että sitä tehdään yhä, mutta nyt kun on tullut kaikkea tätä muuta, että halutaan vaikka löytää niitä yhtiöitä, jotka ratkaisee näitä kestävyysongelmia, mihin viittasit ne 17 kestävän kehityksen tavoitetta. Eli tavallaan nykyään puhutaan yhä enemmän myös mahdollisuuksista, mutta että kyllä yhä. Että se on aina se toinen puoli, että jos vaikka vaikutetaan, niin se, että sen voi poissulkea, niin kyllähän se saa sen tietyn pelotteen uskottavuus. Tekijä sitten siihen tuo mukaan. Joo, eli siellä on se tavallaan, voit joutua ihan niin kuin poikottilistalle tai mustalle listalle, ja se on varmaan mainehaittana aika iso nykyään, koska helppo googlata, että sä oot siellä. Mutta sitten on tämä näitä hienovaraisempia, on niin kuin tämä niin kuin voittaja, champion valinta, että sä otat niin kuin jonkun toimialan, jossa nyt on vaikka rivissä sitten niin kuin hyviä firmoja ja huonompia firmoja, niin valitset niistä niin kuin ESG-kriteerillä parhaan, ja tavallaan siinä itse asiassa tullaan ehkä lähelle tuota sun väitettä, että tavallaan tämä tuotto voi tämmöisellä strategialla jopa parantua, koska ne ESG-mittareidella tsemppienä olo niin kuin itsessään voi korreloida sen niin kuin ylituoton kanssa. Just näin, eli nehän on just ne, mitä tutkimuksissa on eniten sitä ylituottoa niin kuin saavutettu, että tämä meidän kirjan nimi, niinhän se tarkoittaa, että kaikki vastuullinen sijoittaminen olisi tuottavaa aina, vaan just halutaan kertoa se, että tällä tavalla voi tehdä tuottoa, ja se on just siinä missä lailla niitä hyötyä havaittu. Mutta nämä on vielä niin kuin vähän passiivisia, että pistetään vaan portfolioita uusiksi ja yhtiölle ei soitella, niin sitten mennään just tähän sitten märskeissiin, että sitten joku pistää sen rahan sinne ja sitten rupeaa soittelemaan yhtiölle tai siis käytännössä käyttämään governance-valtaa siellä yhtiökokouksissa ja osakkeenomistajan oikeuksilla. Voisitko se niin kuin tähän niin kuin mielenkiintoista, että sitten lähetetään niin kuin aikaisemmin joskus Wall Street-elokuvissa tai muissa oli tämmöistä niinku, tavallaan green mailingia ja muuta, että tavallaan niinku uhkailta jollain yrityskaupoilla ja muilla, tai että ostetaanko firmaille, että niinku fiksaile hommia lähinnä niinku taloudellisista syystä, mutta tämä on niinku vähän sit samaa, mutta ehkä niinku hyödyllisempi pamppu kädessä, että täältä peseelle että näitä ja näitä korjaa. Ja voisiko se vähän näitä keinoja kertoa, mitä sieltä löytyy? No sä haluat eka puhun tällaisista aktivististrategioista, eli perinteisesti tällaiset niinku hedge fundit, niin nehän on ajatellut silleen, että nyt laitetaan johtovaihtoa ja kaikki muutetaan, ja niissäkin itse asiassa on nyt tullut näitä esimerkkejä, että ne haluaa
saada nimenomaan vastuullisuutta aikaiseksi ja sitä kautta parantaa sitä yritystä. Että vaikka mistä kirjassakin kertaan Jana Partnersin esimerkki, jossa he teki Applelle tällaisen ehdotuksen, että pitäisi lasten ruutuaikaa pystyä vanhempien rajoittamaan, ja se meni läpikin. Ja se, mikä uutta on tullut, että tällaiset isot instituutiot välillä lähtee näihin nykyään mukaan, että hekin sai Calstersin, joka on iso Yhdysvalloissa tällainen opettajan eläkerahasto, niin he lähti mukaan ja sitä kautta sai. Mutta tämä on tällainen niin kuin edelleen suht marginaalinen strategia, aika raffi, että lähdetään niin kuin tällaisen hedge fundin matkaan. Mutta se, mitä isot instituutiot tekee, niin ne saattaa ihan vaan kysyä. Et esimerkiksi, no vaikka Pohjoismaiset sijoittajat järjesti muutama vuosi sitten tällaisen tilaisuuden, että koulutettiin isot pohjoismaiset yritykset ihmisoikeuksista. Ja sen jälkeen aika monella heräsi vähän viisiltä, että hetkinen, että pitäisikö me alkaa nyt tekemään jotain näille ihmisoikeuksille. Eli ihan se, että tavallaan, tai sitten vaikka kysytään, että no miten sitten ihmisoikeudet, niin jos se ei ole mitään järkevää vastausta, niin odotus on se, että ensi vuonna varmaan sitten olisi jotakin. Ja toki ne äänenpainot sitten kovenee, että jos jotain tavallaan tapahtuu ja tulee ilmi, että saatan vaikka kysyä, että no, että mitäs tämä asia, että voisitteko tehdä näin. Tai sitten viime kädessä sijoittaja saattaa sanoa, että hetkinen, että mitäs tämä lapsityövoima, että ajatteko jatkaa tätä. Ja sitten jos ehkä ymmärrys on sitten se, että nyt pitäisi lopettaa, tai sijoittaja saattaa vaikka sanoa, että hei, että myydään kaikki osakkeet teissä, jos te ette nyt laita tätä asiaa ratkeamaan. Eli on niin kuin hyvin erilaisia vaiheita, ja varsinkin jos on iso sijoittaja, tärkeä ja joka tekee siitä asiasta vielä julkisen, niin silloin aika pienikin vihjaus auttaa vähän yrityksiä pääsee oikeaan suuntaan. Joo, ja kannatan erittäin lämpimästi niin kuin lasten isänä tätä ruutujen rajoituksia ja muita, että hyvä Apple ja hyvä aktivisti. Mutta sitten joskus tämähän menee sit siihen, että itse olin pitkään tuolla Pöyrykapitaalilla tai metsäteollisuutta, niin muistan mua ärsytti voilla, että se oli toimialan niin kuin propagandan vaikutusta muuhun, mutta esimerkiksi tämä jotenkin FSC-nimistä yhtiötä lellittiin mun mielestä täysin perusteettomasti tämän PEFC:n, eli pohjoismaisen sertifioinnin kustannuksella, ja se tuntui mun mielestä ihan niin kuin epäreilulta, että koska se FSC kuitenkin on niin kuin tavallaan kaupallisesti kilpaileva järjestö tälle toiselle, niin joskus vähän tuntuu, että ymmärtääkö ne sijoittajat niitä tavallaan, mitä ne ajaa, vai onko ne jotenkin tämmöistä regulatory capturea tapahtuu, että joku järjestö onnistuu loppaan, että me ollaan ainoita hyviksi. Mutta mä luulen, että on enemmän, niin kuin nyt sä puhut ehkä ympäristöjärjestöjä, niin kuin siitä, että ympäristöjärjestöthän, ne voi edellyttää, niin kuin ne edellyttää, niiden tehtäväkin on tavallaan sellaista ideaalimaailmaa, että mikä on se paras skenaario, missä oltaisiin kaikki olisi tosi hienosti. Ja sitten sijoittajathan on niin kuin enemmän tavallaan yritysten kanssa siinä samassa veneessä, että tavallaan sellaisessa maailmassa, missä tehdään kompromisseja. Eli tavallaan niin kuin sijoittajat harvoin sanoo, että hei, sun pitää tämä tietty sertifikaatti hankkia. Mutta sen sijaan sijoittaja saattaa kysyä, että hei, miten sä takaat kestävän metsänhoidon, mitä käytäntöjä sulla on. Jos tulee jotain syytöksiä ilmi, niin kysyy yritykseltä, että no, että mihin tämä nyt liittyy ja oletteko se tehnyt jotakin, että näin ei kävisi uudestaan, jos havaitaan ongelmakohtia. Eli mitä tahansa yritystä, jos tutkii tarpeeksi tarkasti, niin kyllähän sieltä jotakin yleensä löytyy. Toki jos on yritys, jolla on vain toimisto Helsingin keskustassa, niin ei välttämättä löydy, mutta jos on kansainvälistä teollista toimintaa ja katsoo tarpeeksi pitkälle ketjussa. Eli se sijoittajan rooli on tavallaan olla sinne tukemassa sitä vastuullisuutta, kannustamassa. Ja yleensähän se on yrityksetkin, monet kokee, että jos ne haluaa olla vastuullisia, niin sehän on vähän sellainen mandaattikin, että omistaja kiinnostaa muukin kuin tämä pelkkä, että kiinnostaa myös se, että miten sitä voittoa tehdään. Joo, toi kuulostaa loogiselta. No ehkä tässäkin oli kirjassa haastateltu sitten Stora Enso, joka on kehittynyt myös aika paljon itse vaan omana havaintona, niin kun tein niitä yrityskauppoja Stora Ensolle joskus siellä Lontoosta käsin, niin jotenkin itse olin niin kuin aikoinaan niin kuin jopa ihaillut sitä heidän kiinnonpositiota, kun he maailman suurin tämmöisen liquid packaging boardin valmistaja, niin kuin jota Tetra Pak tekee esimerkiksi meidän maitopurkeiksi, ja siellä on sitten tämmöiset pari muuta isoa peluria sitten siellä, mutta mun mielestä tämä Stora Enso oli niin kuin maailman vastuullisin siis sillä, ja sitten ne olisi mennyt niin kuin Kiinaan rakentanut tätä niin kuin nestepakkauskartonkitehdasta, ja siihen ne oli saanut hirveällä tuskalla kerättyä siis tämmöisiä maankäyttöoikeuksia miljoonan hehtaarin verran, ja sillä olisi saanut ihan tämmöisen niin kuin maailman parhaimmat ympäristönormit täyttävät sellutehtaan Kiinaan, ja sitten kuitenkin siellä, koska siinä puunhankintaketjussa löytyy sitten väärinkäytöksiä, niin
he sitten vetäytyi koko siitä sellolinjasta, joka taas sitten kaupallisesti vaikutti mun mielestä huonolta päätökseltä, vaikka ne rakensikin sen vastuullisen nestepakkauslinjan sinne, mutta ilman sitä sellotehdasta. No, tämä on hieman pitkä ja ehkä johdatteleva niin kuin havainto, mutta siis jotenkin minusta tuntui henkilökohtaisesti, että siinä tehtiin väärä päätös Kiinan kannalta, että ei tuotu vastuullista selluteknologiaa Kiinaan. Mutta mä en tiedä, sijoittajat varmaan näki, että he pelasti maailman puunkäytön logistiikkaketjun ongelmilla. Että mun mielestä tässä niin kuin joskus ne ei ole ihan mustavalkoisia, että tavallaan okei, okay, ehkä puunketju käyttöketjussa tapahtui hyviä asioita, mutta maailman sellutuotannossa tapahtui huonoja asioita mun mielestä. Että ainakin niin kuin näissä joskus on ristiriitaa näissä tavoitteissa. Joo, ja tässä kirjassahan me nimenomaan haluttiin tuoda tämä keissi esimerkkinä siitä, että miten sijoittajat ovat olleet siinä vastuullisuusdialogissa, ja siinähän itse asiassa tuodaan just hyvin esille sitä, että ei sijoittajallakaan välttämättä keskenään samanlaisia odotuksia. Ja harvoinhan siis, eihän sijoittajat tietenkään yrityksen strategisiin valintoihin vaikuta, ja hyvin monia asioita voi tavallaan tehdä vastuullisesti ja kehittää niissä. Mutta tosi hienoa, että ollaan saatu tällainenkin keissi, ja herättää ajatuksia edelleenkin mielenkiintoinen, josta toivottavasti kaikki voi oppia, että se kuvastaa ehkä hyvin just sitä sijoittajan roolia ja kiinnostusta näihin asioihin ja sitten sitä toisaalta, miten valtavasti työtä just yritys on tehnyt vastuullisuuden edistämiseksi. Ehkä siis se mun pointti tuossa on nyt vaan, että en nyt tiedä, kuka siinä on syyllinen ja mikä arvoketju oli niin kuin tärkeä ja mikä ei, mutta Kiina itsessään tällä G-kirjaimella governance on mun mielestä erittäin huono performanssi valtiona. Eli siis siellä on kommunistinen puolue ja totalitarismi. Ja tavallaan niin kuin tämmöisellä demokraattisista länsimaista tulevan niin kuin yhtiön tuominen siihen systeemiin musta niin kuin parantaisi tämän Kiina-systeemin G-kirjainta. Siis systeeminä, että tavallaan musta se on hieman yksi oikoista, että pakotetaan tai ainakin kausaliteetti menee siihen, että jättäydytään pois semmoisista vaikeista maista tavallaan tänne ESG-frameworkin varjolla. Ja sitten sinne jää jäljelle heidän omat mahdollisesti kyseenalaiset rakenteet. Mä en tiedä, onko tässä kritiikissä mitään järkeä sun. No siis nythän me ollaan ihan tässä koko tämän vastuullisuuden ytimessä itse asiassa. Eli tämä on se, mitä mä niinku mietin päivittäin, just se, että halutaanko me, että onko se vastuus, onko se riskiä hallintaa? Vai onko se vaikuttavuutta? Eli sehän on se kysymys, että jos se on riskiä hallintaa, niin silloinhan me ei lähdetä näihin vaikeisiin ympäristöihin, koska länsimaiselta yritykseltä odotetaan sitä, että noudatetaan niitä kansainvälisiä standardeja. Eli vaikka oltaisiin maassa, jossa on tietyt asiat sallittuja, niin kansainvälinen yrityshän länsimaista niin tietenkin noudattaa tiettyjä standardeja, ja sittenhän se on, no ensinnäkin se vaatii tietenkin hirveästi työtä, perehtymistä, ja se maksaa jotakin, ja on tavallaan vaatii osaamista. Mutta sitten taas, jos niinku ei lähetä niihin maihin, niin sittenhän ei saada sitä vaikutustakaan aikaiseksi. Ja tästähän kaikki yritykset ihan niinku päivittäin tekee sellaista linjanvetoa, että missä ollaan mukana, mitä riskejä pystytään hallitsemaan, missä voidaan vaikuttaa. Ja sitten toisaalta, että milloin se tilanne on niin vaikea, että ei pystytä edistämään sitä vastuullisuutta riittävästi, jotta siellä voitaisiin yrityksen omien periaatteiden mukaan olla. Ja tietenkinhän eihän yritykset tällaisia valintoja tee pelkästään vastuullisuuden vuoksi, että eihän kukaan lähde johonkin vaikeaseen maahan vaan saadaksi aikaa vaikuttavuutta, vaan kyllähän siellä pitää olla sitten se liiketoimintalogiikka, että hei, me voidaan tehdä tätä niin kuin kannattavasti ja jotakin niin kuin hyvää liiketoimintaa ja samalla tehdä sitä vaikuttavuutta. Että. Joo, hyvä pointti toi. Mulla oli täällä vieraana Marko Kyyrönen tämmöisessä, hän on perustanut tämmöisen EdTech-fundin, SparkMindin, joka sijoittaa vaikuttavuus hengessä siis koulutukseen ja ihmisten oppimiseen, joka on hyvä tuova faktori, vaikka ei se taidakaan itse asiassa löytää sieltä ihan niin kuin suoraan näissä niin kuin ESG-kriteereissä ei ehkä löydy tämmöistä ihmistä. Niin kuin, vai löytyykö mutta human capitalin niin kuin parantaminen? No joo, siis just näissä SDGistä, ne 17 niin. Kategorisointia. Silloin kun mä olin vielä sijoittajapuolella, niin silloinhan tuli nämä tällaiset analyysit, jos pystyttiin katsoa, että paljonko liikevaihtoa on näistä eri ratkaisuista, ja saattoi olla, että paljonko on tässä koulutuksessa liikevaihtoa, ja se oli tietenkin hirveän mielenkiintoista, että voisi sijoittaa sellaisia, mutta hirveän epätyydyttävää myöskin, koska just ei tiedä tavallaan, että miten hyviä ne ratkaisut on. Ja siitähän meillä on toi PGG ja APG-keissi tuossa kirjassa, että kun he alkanut katsoa tarkemmin, että mitä sen itse asiassa pitää olla niiden vaikuttavuuksi asioita, jotta ne olisivat tosi kestävyysratkaisuja, miten niistä raportoidaan, ja nyt siihen on tullut jotain palveluntarjoajakin. Mutta että tavallaan se on sillä tasolla, että katsotaan vaikka tieteellistä artikkelista, että mikä on tämän tyyppisen niin kuin vaikuttavuusseuraus. Mutta ei ole vielä sellaista, että mikä tämän kyseisen yrityksen ja että sen saisi koko toimialla sen vaikuttavuuden. Eli tähän suuntaan ollaan menossa ja tämä on tavallaan se, kun kaikki sanoo, että halutaan vaikuttavuutta,
Mutta että miten iso se, saatiinko vaikuttavuutta? Niin joo, se ja se Markon terveiset ehkä oli, että on helpompi mitata sitä niin kuin kvantitatiivista tai niin kuin nuppilukua, että nyt me vaikutettiin niin kuin miljoonan lapseen Intiassa, ne sai jonkun apin tai jonkun hienon oppimisympäristön. On tämä huomattavasti vaikeampaa sitten arvioida laadullisesti, että mitä siellä sitten tapahtui sille lapsen niin kuin human capitalin nousussa sitten. Että ainakin siis se, ne laadulliset menetelmät on ilmeisesti vaikeampia kuin nämä määrälliset menetelmät. Ehdottomasti, ja, mutta toikin on jo parempi kuin se, että katsotaan, että näinkään paljon me tehtiin liikevaihtoa tällä, että saatiin, että se on tavallaan se, mistä aloitettiin. Että on aika hyvä, että jos saadaan toi, ja kyllähän tämä koko ajan kehittyy nämä mittarit ja paljon, että toivottavasti siihen päästään yhä enemmän tois. Ja varmaan just se, että se riippuu, että montako yritystä on siellä portfoliossa, että jos on vaikka pääomasijoittaja, jolla on pienempi määrä yrityksiä, että puhutaan vaikka 10 tai ehkä 20, niin on paljon helpompi lähteä niille kehittämään ja seuraan, kun sitten portfoliosijoittajalla on vaikka 100 tai 1000 tai 10 000, että sitten tarvitaan tekoälyä tai sitä, että yritykset alkaa edes raportoimaan. Joo, ja sitten tavallaan tämä on just näin siis siinä SparkMind VC:ssä, että niillä on niinku 50 miljoonaa aumia ja ne sitten heitetään, mihin heitetään, ja eipä ne ole likvidejä yleensä, että se siitä sitten jaloillasi enää äänestää, että sun on niinku pakko vaan vaikuttaa niiden yritysten kautta siihen maailmaan, että sun on niinku aktiivisena pääomistajana tai merkittävänä omistajana sitten vaan muutettavana yhtiöt sillä, että ne toimii oikein, kun taas sitten ehkä sun aikaisemmassa roolissa istuit likvidin salkun lähellä, jossa sitten pystyy myymäänkin sitten niin kuin osakemarkkinoille. Ja tämä on itse asiassa, voitaisiin tulla vähän tähän likvidisyyskysymykseen, eli on niin kuin melko helppo rakennella portfolioita niin kuin listatuista osakkeista, mutta sitten epälikvidit pienet sijoitukset, niin ne on paljon vaikeampia, ja itse asiassa sitten ehkä vielä toi vieraspääoma, että nyt on iso trendi nämä green bondit ja tavallaan niin kuin vihreä leimaiset vieraan pääoman instrumentit. Näetkö tätä niin kuin jatkumoa tästä niin kuin likvidistä listatusta osakkeista tänne niin kuin ehkä sitten vaikka 5 vuoden green bondiin, niin jossa välissä on vaikka listaamattomat yritysten osakkeet, niin ongelmallisena tai mielenkiintoisena? No joo, mielenkiintoista ainakin, että osakkeistahan tämä on ehkä enemmän lähtenyt, koska osakkeistahan noin perinteisesti, että siinä hyödytään sekä siitä upsideista, että sitten kärsitään siitä downsideista. Eli jos on joku hyvä mahdollisuus, niin sittenhän lisää tuottoa, mutta että sitten jos se on bondissa, niin sittenhän sä saat sen saman tavallaan koron sitten takaisin sieltä. Tokihan silläkin sitten, jos yrityksen vakavaraisuudessa tapahtuu muutoksia, niin totta kai silloin sitten jollakin tavalla myöskin vaikutusta sit sillä yrityksen näkymillä. Mutta green bondit tuli kuitenkin siihen, että miten voisi positiivisesti sijoittaa johonkin positiiviseen mahdollisuuteen myös veloissa, velkakirjoissa. Eli sitä kautta se alkoi niin kuin kasvattaa suosiotaan, koska aikaisemmin katsottiin enemmän niitä riskejä, erityisesti just sitä konkurssiriskiä, sen odotusten muuttumista tai sitä maksukyvyttömyyttä. Ja siinä ehkä voisi sanoa sen, että ne on tietenkin se luottoriskihän ei muutu sillä, mutta osa yrityksistä tai sijoittaja on asettanut tavoitteita niille green bondeille. Ja toisaaltahan monessa yrityksessä sitten CFO-talousjohtaja on alkanut puhumaan ensimmäistä kertaa ehkä vastuullisuusyhtiön kanssa vähän tiiviimmin tai vastuullistiimin kanssa enemmän, koska se vaatii siis tosi niin kuin läheistä keskustelua, että on pääsee sellaisen strategisen tason siinä vastuullisuudessa. Ja toivottavasti sitä kautta on vaikutusta, että jos niin kuin yritykset saa kokea, että tällaista rahoitusta tekee, niin sitten täytyy ottaa tietyt periaatteet huomioon. Eli siis sun pitää saada vähän samalla tavalla kuin bondeissa on usein rating sille niin kuin taloudelliselle riskille, niin niissä on myös tämä niin kuin impact rating, eikö ne käytä samoja kirjaimiakin jopa, niin kuin AAA ja muuta. Ja sitten ne pitää tavallaan ne proceedit tai ne rahat johonkin tiettyyn niin kuin investointikohteen ryhmään laittaa jonkun ohjelman mukaisesti, jotta sä saat sen, niin kuin, sen green labelin siihen. No niissä on itse asiassa vähän vaihtelee, että osa hankkii second opinion taas se toimijalta, joka antaa tällaisen different shades of green. Eli onko niin kuin dark green hyvä vai business. Light green? Vai? Joo, mutta sitten osassa se on vaan niin kuin leima, että tämä noudattaa näitä periaatteita. Mutta sitten on näitä palveluntarjoajia, jotka reittää niitä yrityksiä sen lisäksi. Joo, ja niistä voi katsella sitten. No sitten ehkä armas ystävämme EU on myös tekemässä jonkinlaista pakettia tällä puolella. Mikä sen status sun mielestä on, että miten tämä tuodaan sieltä EUn asetuksissa ja direktiivissä? Joo, no siis kiinnostavihan tämä vihreä kestävyys, tai sitä kestävyysluokittelu alkaa näistä vihreistä sijoituksista. Eli mikä on vihreää? Ja
nehän siis, no viime kesän tuli se 600 sivun loppuraportti tältä tekniseltä työryhmältä. Joo, en minäkään, että se, katsotaan tästä lopullista versiota, että sehän on nyt niin kuin prosesseissa etenee, mutta että se ensimmäistä kertaa määrittelee, että mikä on sitten kestävää, ja kestävyyshän on, ensinnäkin se liittyy EU:n tavoitteisiin, eli mitkä on EU:n strategisia tavoitteita, eli sehän voi tietenkin muuttaa, jos muuttuu, jos EU muuttaa, että siinä on niin kuin tällaisia, ja sitten se, että se menee nykyistä lainsäädäntöä pidemmällä, eli kysymys on tietenkin sit siitä, että löytyykö riittävästi sijoituskohteita, jotka täyttää nämä kriteerit, ja sitä nyt sitten kaikki nyt vähän on odottavalla kannalla, että jääkö se tosi marginaaliseksi, vai ja tavallaan, että haluatko kaikki nyt laittaa niihin samoihin kohteisiin rahansa, vai tuleeko siitä riittävän niin kuin vähän sitten isompaa, mutta että kaikkinensa siis varmaankin odottavalla kannalla, mutta että iso muutos, että ei voi enää jatkossa sanoa, että hei, meillä on kestävä rahasto, vaan pitää perustella, että miten se on kestävä suhteessa näihin EU:n uusiin kriteeristöihin. Joo, ehkä sitten muutamia kysymyksiä, mitä on tullut tuolta, niin yksi kysymys, mä en ole ihan tästä sanamuodosta nyt varma, mutta ilmeisesti Suomessa tilintarkastajan niin kuin rooli on jotenkin lainsäädännöllisesti liian laaja, eli tämä johdon toimintakertomus pitää tarkastaa tilintarkastajan toimesta, jolloin jos siinä otetaan kantaa näihin ESG-asioihin, niin tilintarkastaja jotenkin sotkeutuu tähän niin kuin auditointivyyhtiin, niin onko tämä totta ja onko tämä sun mielestä ongelma? Joo, ei tämä itse asiassa ihan tällä tavalla, että siis sehän on se, tämä on siis eri EU, niillähän on paljon niitä aloitteita. Joo, tai mutta Suomessa siis. Joo, mutta niillä on katsotaan se ei-taloudellisen tiedon raportointi, niin. Eli on tietty asia, mitä pitää kertoa, mutta että käytännössä siis siinä oli mun käsittääkseni vähän harkinnanvaraa, että riittääkö se, että tilintarkastaja toteaa siis, että nämä tiedot on kerrottu. Mutta että monethan lisäksi varmentaa sen vapaaehtoisesti vielä, eli siis sen, että no, periaatteessa tiedot on oikein, mutta yleensä se taso on se, että ei ole mitään syytä epäillä, miksi tiedot eivät olisi oikein. Eli pikkusen alempi kuin se, mikä tulee tilintarkastuksessa. Joo. No sitten toi tästä pienten yritysten, että tähän kuulostaa kauhean, niin kun, jos sä joudut 17 alla olevaa faktoria tai edes niitä kolmea niin kun jotenkin laskemaan ja tekemään niistä aikasarjoja ja raportteja, niin ihan fine, jos sulla on 10 000 työntekijää, mutta sitten jos sulla on niin 30 yhtiö, tätä ihmisen yhtiö, niin se voi olla aika raskasta. Et tuleeko tästä sitten kuitenkin tämmöinen poissulkeva peli, jota pelaavat vain isot yhtiöt ja pienet jää ulkopuolelle? No itse asiassa ne SDG, ne kestävän kehityksen tavoitteet, joita on 17, niin kukaan yrityshän ei ratkaise toiminnassaan kaikkia maailman ongelmia, että siellä on kestävää kalastusta ja ilmastonmuutosta ja sitten tätä koulutusta. Eli yleensähän se, mitä yritykset tekee ja sijoittajat, niin katsoo, että mihin näistä yritys voi tarjota ratkaisuja. Ja eihän kaikki yritykset välttämättä tarjoa mihinkään niistä. Että se on tavallaan, että puhutaan teemasijoittamisesta, jos haluaa sijoittaa näihin ratkaisuihin. Eli se on eka, että ei odotuksia, että jokainen yritys alkaisi nyt ratkoa kaikkia. Mutta ehkä se voi olla sellainen niin kuin inspiraatio, että hei, tässä me voitaisiin olla tällä tavalla mukaan tuomassa jotain positiivista ja uutta liiketoimintaa. Mutta että kyllähän sijoittajatkin katsoo, että se taso, mitä odotetaan isoilta yhtiöiltä, niin se on kuitenkin, ja raportointi on laajempaa kuin mitä sitten pieniltä. Että kyllähän kaikki yritykset varmasti niin kuin jotenkin niin kuin alkuun voi päästä ja jollakin tavalla huomioida vaikka energiatehokkuutta tai tämän tyyppisiä asioita toiminnassaan, mutta että sitten se on tietenkin hirveän iso ero, että onko sulla niin kuin tehtaita ympäri maailmaa vai sitten joku hyvin pieni yksi laitos jossakin, vaikka Suomessa, niin sitten tavallaan se skaala vaikuttaa, että mitä kaikki odotetaan raportoinnilta. Eikä se pointti, jos mä ymmärsin tässä kysymyksessä, oli, että Suomen vaikka työeläkevakuutusyhtiöt alkaa olla jo niin isoja, että alkaa olla yli 50 miljardin niin kuin aumeja, että niille ei vaan riitä henkilökuntaa katsoa alle niin kuin esimerkiksi 5 miljoonan euron tikettejä, jos sitten vielä sitten lisätään, että niissä pitää olla niin kuin tikata nämä ESG-hommat, niin sitten alkaa käydä vaikeiksi, saada ainakaan heiltä rahaa, ja sitten pitäisi olla löytää jotain muita ketterämpiä tapoja saada sitä niin kuin pääomaa ja silti toimia niin kuin hyvin. Ja yksi on sitten nämä niin kuin rahastot. Ehkä sieltä oli sitten yksi havainto, että tämä, kun just ihan oikein sanot, että tämä joukkolainan profiilihan sillä, että niin kuin maksimituotto tiedetään, että sä saat vaikka 5% koron ja pääoman takaisin, mutta sitten downside voi olla, että kaikki meni, kun firma menikin konkkaan, niin tavallaan, että voisiko tässä niin kuin joku julkinen instrumentti tulla sitten siihen tasaamaan sitä riskiä, jolla on niin kuin public to private partnershipillä, eli tavallaan, että joku julkinen taho
siitä syytä, että siinä on näitä vaikuttavuus, oikeita vaikuttavuusarvoja ottaa niin kuin osan siitä riskistä ja sitten sijoittajat lopuun. Mä en tiedä, onko tämmöisiä tuotteita kehitelty, jossa jaetaan sitä, tavallaan sitä riskiä mielessä nimenomaan tätä vaikuttavuuden efektiä. No niitähän on siis kaikenlaisia erilaisia niin kuin yhteistyötä ja ehkä siis sellainen. Ja sitten osittain ehkä, niin kun jos puhutaan ihan tästä perinteisestä vaikuttavuudesta, niin siinähän usein itse asiassa on niin, että johonkin julkisen sektorin asiaa otetaankin yksityisrahaa sitä ratkoon. Niin. Esimerkiksi niinpä, eli tavallaan julkinen sektori, että tavallaankin niinpä, että julkinen sektori haluaa omasta riskistään saada sen yksityisen kannattavaksi. Eli tällaistakin on siinä. Ja joissakin maissahan on toisaalta esimerkiksi uusiutuvan energian rahoittamisessa aikanaan niin ollut tällaista, että julkinen sektori on ottanut osan siitä riskistä ja sitten taas osan voitoista sitten sijoittajille, jotka antaa sitä pääomaa. Eli oikeastaan molempiin suuntiin näitä ollaan tehty. Joo, en tiedä, Mika, osasinko tätä kysymystä kysyä oikein, mutta näillä mentiin. Joo, tämä on siis kiehtovaa. Eli sitten ehkä toinen on, että yksi on, että onko tämä nyt sitten kuitenkin ahneiden kapitalistien viherpesua koko homma, että tämä on kaikki vaan sitä, että yritätte vaan niinku nauraa matkalla pankkiin. Että onko tässä niinku, onko tämä sun mielestä aito niinku maailmaan vaikuttava trendi vai onko tässä kuitenkin joku ketuhäntä kainalossa? No siis kukahan siis tähän on lähtenyt sieltä vaikka eläkeyhtiöstä. Niin. Kenen rahoja on? Ne on meidän kaikkien rahoja. Mm. Eli kyllähän siinä niin kuin aidosti on sellainen, että jos vastataan, että no vaikka se, että jos on jotain negatiivisia vaikutuksia, ne kuitenkin kaatuu sitten yhteiskunnalle, eli sitten niille eläkeyhtiöille. Eli kyllä tässä aidosti on sellaista iso pyörä mun mielestä lähtenyt liikkeelle, kun nämä isot sijoittajat on mukana. Ja toki sitten onhan sitten he asettaneet tavoitteita varainhoitajille, jotka tietenkin on sitten eri tavalla kaupallisia kuin sitten vaikka eläkeyhtiöt. Ja en mä tiedä, mä itse jotenkin mietin, että onko sillä jotenkin, onko tämä seuraus eettistä vai sitten, niin kuin, että mistä lähdetään, että kummalla on väliin. Mutta mä itse ajattelin, että enemmän se on niin kuin mielenkiintoista, että mikä se seuraus on, että mikä on se vaikutus. Ja tämän me tiedetään, että tällä on, niin kuin, on ollut vaikuttavuutta, vaikuttanut yrityksiin ja että pystyy edistämään vastuullisuutta ja sitten sitä pystyy tekemään niin, että saa tuottoakin samaan aikaan. Eli tavallaan motivaatiothan on, ihmisillä voi olla yhden jos toisenkinlaisia motivaatioita, mutta että me nähdään, että täällä on ollut iso merkitys ja edelleenkin asia kasvaa. Joo, no ehkä tähän loppuun vielä, niin kun kuitenkin Suomi, mitä mä oon pohtinut, niin me ollaan yksityishenkilöinä aika köyhiä ja meillä on aika vähän niin kuin rahaa ja sijoitusvarallisuutta siis kansalaisina, mutta se on kuitenkin vähän lähtenyt nousemaan, että tässä on niin kuin tullut hyviä niin kuin lähtöjä siihen. Niin jos joku haluaisi sitten niin kuin ihan yksityishenkilöä eikä vaan niin kuin meidän eläkejärjestelmän niin kuin rattaana lähteä tähän vastuulliseen sijoittamiseen, niin olisiko sulla jotain niin kuin keinoja, miten tätä voisi niin kuin lähteä tukemaan? Joo, no jos haluaisi ottaa rahastoihin, niin no ensinnäkin on ihan siis vastuullisrahastoja, on sekä siis passiivisia rahastoja, jotka sijoittaa niihin vastuullisimpiin, tai sitten on näitä aktiivisia rahastoja, jotka valitsee. Ja sitten jos haluaa tarkistaa, että no mitäs vastuullisia kohteita on tullut otettua, niin sellaiset kuin MSCI ja Sustainalytics, niin ne julkaisee sekä siis näiden yksittäisten yritysten vastuullisluokituksia, mutta sitten rahastojen on myöskin. Eli esimerkiksi MSCI:llä, niin niillä on tällaisia siis pisteytyksiä, kerrotaan vaikka, että kuinka paljon ilmastoon liittyvää tällaista rahoitusta myöskin siinä mukana. Ja sitten on tällaisia Morningstarin maapalloja, että sitä voi vähän vielä tarkistaa, että mitkä ne tulokset oli. Tai sitten voi katsoa, että miten ne toimii aktiivisena omistajana. Eli rahastothan yleensä itse kertoo siitä, että jos ne otan tällaista aktiivista vaikuttamistoimintaa, niin kumpaan vaan voi. Ja sitten totta kai voi miettiä, että mikä olisi sellaisia yrityksiä, jotka vaikuttaa positiivisesti johonkin näistä vastuullisuushaasteista, vaikka mitä on, ja tekee sitä kautta uutta liiketoimintaa. Tai sitten tekee sen nykyisen toimintansa niin hyvin, että siinä on vaikka huomioitu kaikkea niin kuin energiatehokkuutta ja ihmisoikeuksia ja muuta. Että näihinkin voi vaikka sieltä MSCI:n tai Sustainalyticsin sivuilta niin katsoa vähän niitä pisteytyksiä ja sitten selkeämmin vastuullisuusraporttiin lukemaan vähän lisää. Ja ehkä mä sanoisin, että se isoin juttu silloin, kun lukee raportteja, niin katsoo, että onko siellä niin kuin numeerisiakin tietoja, tavoitteita ja mitä ne tavallaan kertoo, että mikä on se, niin kuin, onko sellaista niin kuin yksityiskohtaista tietoa, että vaikka paljonko auditointeja, mikä se kattavuus on. Ja sitten
millaisia havaintoja on saatu. Eli jos löytyy jotakin sellaista vähän yksityiskohtaisempaa tietoa, niin silloin ainakin saa vähän sellaista varmuutta, että siellä on nyt prosessit, jotka tätä asiaa ottaa huomioon. Joo, mä luulen, että tähän on hyvä lopetella. Onko sulla vielä kielen päällä joku teema, joka jäi käsittelemättä? Siellä oli siis näitä tekniikoista paljon ja tästä ylituoton ja riskin ja tavallaan vaikuttavuuden suhteesta oli jopa niin kuin mielenkiintoista dataa, että kannattaa tämä kirja lukea tai sen englannin käännös sitten tässä ensi keväällä. Mutta oliko vielä joku aihepiiri, mikä sulla on niin kuin tullut tämän kirjan jälkeen muuta kuin sitten nämä niin kuin joidenkin keissien päivitys tähän päivään? No ehkä siis se, mitä me nyt päivitetään, niin on tietenkin tämä, miten tänä vuonna on mennyt. Et just kun on ollut tämä korona, joka vaikea unohtaa, niin tavallaan siinä, miten ne on pärjännyt rahasto, niin itse asiassa vastuulliset rahasto on erityisen hyvin pärjännyt suhteessa tällaisiin tavanomaisiin rahastoihin. Eli siinä mielessä voisi niin kuin tavallaan oletuksena se, että just taantumassakin pärjää vastuulliset yhtiöt, ja se on nyt just tässäkin tilanteessa todennut. Ja toisaalta ehkä sitten se, että jokaisenhan yksityissijoittajanahan voi jokainen miettiä tietenkin itse, että miten niitä rahoja sijoittaa ja millä perusteella, niin keinoja on monia, mitä ollaan tässäkin lueteltu, niin, ja sitten varsinkin jos sijoittaa rahastoihin, niin jotenkin niitä pitää priorisoida, eli ehkä just sitten itse miettii, että mikä siinä sitten, että haluuko tavallaan olla mukana niissä vastuullisimmissa, vai haluuko sitä vaikuttavuutta, vai mitä haluaa, eli sellainen niin kuin pohdiskelun paikka. Joo, toi on muuten tosi hyvä pointti tämä tavallaan. Mulla oli yksi jakso viikko sen jälkeen, kun oli tullut tämä korona niin kuin syvin aalto. Siinä maaliskuussa oltiin tiputtu niin kuin 10% yhdessä päivässä ja näytti niin kuin lohduttomalta kuilulta. Niin tämän Tuomas Malisen kanssa juteltiin, niin oli tämmöinen Nikolas Talempi, joka oli niin kuin pohtinut tämän niin kuin häntäriskin olemusta ja tavallaan, että meidän niin kuin kapitalistinen systeemi on aika hauras ja tavallaan, että jos tulee sitä häntäriskiä paljon, kuten joku tämmöinen musta joutsen ilmiö, niin se niin kuin saattaa mennä ihan pirstaleiksi, mutta siis tämä voisi olla itse asiassa niin kuin rokote sitä haurattavasta, vastaan, että jos sulla on vastuullisia sijoituskriteereitä, ne niin kuin maailma täynnä, niin ne kestää niin kuin häntäriskiä ja shokkia paljon paremmin ja tämä voisi olla ehkä case study koko tälle idealle. Joo, ja mä itse siis olen niitä Taleben kirjoja lueskellut, mutta sen lisäksi mä olin tänä vuonna sellaisen kuin Green Swans, että tällainen vastavoima tälle mustille joutsenille, ja oli siitä hakenutkin inspiraatiota. Ja siinä just ajatus oli se, että just kun nämä mustat joutsenet on tällaisia, jotka voi aiheuttaa merkittäviä niin kuin romahduksia, niin nämä vihreät joutsenet onkin sellaisia niin kuin vastavoimia, jotka voi aiheuttaa sellaisia merkittäviä ratkaisuja, jotka tavallaan muuttaa tätä koko paradigmaa sen kautta tällainen positiivisesti. Eli hei, nyt sä puffasit, mä oon tämmöisessä inklusiivisessa yhteisössä kuin Pörssiklubin kirjakerho, niin siellä Vesa juuri ehdotti tätä kirjaa yhdeksi kirjaksi, niin mäpä tällä puheella kannatan sitä. Ja kannattaa muuten toi edellinen jakso kuunnella, puhuttiin siis siitä tästä, että miksi Pörssiklubinkin on nyt pitkään jo päässyt naiset ja miten tietyllä tavalla tämäkin on ollut vaikuttavuutta maailmaan. Mutta joo, toi Green Swan kyllä tuli heti mun lukulistalle nyt ja ehkä muidenkin. Joo, kiitoksia, tämä on ollut itse asiassa yllättävän mielenkiintoinen keskustelu mun mielestä. Ottaen huomioon, siis oikeasti mä oon pitänyt ESG:tä vielä niin kuin viime vuonna niin kuin maailman tylsimpänä asiana, niin tämä on niin kuin huomattavasti mielenkiintoisempi aihepiiri kuin mä oon ajatellut ainakin siis vuosi sitten. No kiva kuulla. Ja mä itse asiassa siis itse niin kuin ensinnäkin, siis mä en itsekaan mikä tämän ESG-lyhenteen niin kuin ylin fani, että sehän tuntuu, että sen joutuu joka kerta määrittelemään, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan ESG:stä. Mutta tähän liittyy ihan hirveästi tällaista, ja mä itse huomaan, että tosi moni, niin kun mulla on tällaisia niin kun vaikka vanhoja työkavereita ja muita, jotka onkin myöhemmin alkanut tähän vastuun sijoittamiseen, että yksikin, joka oli tehnyt tällaista niin kun yrityskauppaa kaupalliselta puolelta, ja sitten huomasi, että hetkinen, että tähän vastuullisuuteen, kun tähän kuuluu niin kun kaikki tällaiset megatrendit ja muut, ja sitten sä voit niin kun olla mukaan siinä kehityksessä, koska näitä käytäntöjä luodaan eri puolella, eli kiva kuulla, että olet kiinnostuneet, että tämä on siis äärettömän kiehtovaa, että kuuluu hyvin paljon teemaa, että suosittelen jatkossakin. Joo, otetaan tästä vielä jatkojännäri sitten myöhemmin, mutta tosiaan mulla on ollut vieraana Tiina Landau ja me ollaan puhuttu tästä vastuullisuudesta ylitiottoja sijoituksia. Mä heitän tämän tuonne show notesihin vielä tämän kirjan ja kiitoksia tästä vierailusta. Kiitos, tämä oli mukavaa. Kiitos.